Niin. Mä rupesin miettimään, että mä voit. Tää on... Jospa se ei tota tuhoa. Neljä damaakea. Mistä mä saan nyt neljä damaakea? Se on pakko tuota tuo. Sellainen voitto. No sit tulee semmosia. Tuota noin. Mitäs mä nyt haluan tän tehdä? Mä haluaisin osua tohon yhden. Se voi sitten kuin pro kyllä se on niin. Kattokaa nyt tätä gameplaysia. Vielä laista päällä. Lää. Gameplays. Okei, se on enää kahta. Sä vaan luovutat. Laskin kommentti ihan oikein. Koita vaan menee ohite ja vittu. Ei siltä tuu ku se rikos shitti, mitä mä ennustin.